tervetuloa kuulemaan lisää uuden sähköisen taloushallinnon ratkaisusta. Mun nimi on Antti Viiliäinen ja mä esittelen teille tässä tänään seuraavan noin puolen tunnin aikana Merkkuria. Tämä webinaari tallennetaan ja me toimitetaan tallenne jälkikäteen kaikille tähän webinaariin ilmoittautuneille. Mikäli teillä herää jotakin kysymyksiä tässä webinaarin aikana, niin voitte kirjoittaa ne tuonne chattiin ja me vastataan niihin mahdollisesti tässä webinaarin aikana tai sitten kootusti jälkikäteen ja toimitetaan vastaukset webinaaritallenteen yhteydessä sitten. Eli vielä kertaalleen kaikille lämpimästi tervetuloa mukaan. Tässä vähän agendaa, mitä tänään käydään läpi, eli alkuun käsittelen tässä lyhyesti yleisesti Merkkuria. Sen jälkeen pureudutaan sitten tarkemmin siihen, kuinka Merkkuri mahdollistaa selkeän ja sujuvan kirjanpidon prosessin. Ja sitten tuossa webinaarin loppupuolella esittelen teille Merkkurin keskeisimpiä osa-alueita ja toiminnallisuuksia, erityisesti siitä kirjanpitäjän näkökulmasta. No, lyhyesti Merkkurista, eli miksi me päädyimme ylipäänsä Merkkurin kehittämään, niin kuten teistä varmaan moni tietääkin, niin Suomen yrityskentässä on valtava määrä pieniä yrityksiä. Ja nämä yritykset on suurelta osin tilitoimiston asiakkaita. Ja jotta nämä asiakkuudet olisi kannattavia tilitoimistolle, niin se varsinaisen kirjanpidon tekeminen pitää olla tehokasta ja riittävän yksinkertaista. Merkkurin avulla me pyritään tekemään parhaamme sen eteen, että sekä teidän tilitoimistojen että teidän tilitoimistojen asiakkaiden arki olisi mahdollisimman sujuvaa. Ja miten tähän päästään, niin Merkkuri tarjoaa selkeän näkymän yrityksen talouteen ja sitten helpot työkalut sinne arjen talousasioiden hoitamiseen. Ja teille kirjanpitäjille Merkkuri tarjoaa kokonaisnäkymän siihen yrityksen talouteen ja tilanteeseen. Ja tietenkin pyritään siihen, että pystytään niitä rutiineja automatisoimaan ja tekee sitten itse kirjanpidon prosessista mahdollisimman sujuva ja tehokas. Ja me tavoitellaan sitä, että voitaisiin tarjota teille sellainen työkalu, jonka avulla voisitte entistä enemmän keskittyä siihen, mistä se juuri teidän ammattitaito tuo sinne teidän asiakkaille eniten lisäarvoa. Eli voisi niin kuin pähkinänkuoressa sanoa, että Merkkurissa sekä yrittäjä että kirjanpitäjä voi keskittyä siihen omaan ydinosaamiseensa ja yhteistyö toimii mutkattomasti ja saumattomasti teidän välillä. No, kuten tuossa tuli jo vähän mainittuakin, niin Merkkuri on tosiaan rakennettu tukemaan ja helpottamaan yhteistyötä teidän ja sen yrittäjän välillä. Ja molemmille osapuolille on tosiaan oma näkymä ja sitten tarkoitukseen sopivat työkalut. Ja yhden alustan kautta toimitaan, eli kaikki tieto kulkee reaaliaikaisessa ja viiveettä sitten järjestelmän sisällä. Ollaan rakennettu tuonne hyvin paljon automaattisia toimintoja, esimerkiksi myynti- ja ostolaskuja sekä kuittien käsittelyyn. Ja lisäksi järjestelmässä on muistutuksia vaikkapa siltä varalta, että sitä aineistoa sieltä puuttuu. Ja ollaan otettu myös tekoälyä osaksi Merkkuria. Tällä lailla saadaan sitten varmistettua se, että se aineisto olisi ajallaan käytettävissä ja tilioitavat tiliotteet ja muut tehtävät tulisi hoidettua ajoissa ja mahdollisimman sujuvasti. Eli Merkkuri mahdollistaa sen, että kirjanpitäjän työstä tulee ennustettavampaa ja tämmöinen ajantasainen näkyvyys ja selkeä prosessi tukee sitä työnhallintaa. Ja jos teille on tulossa uusia asiakkaita, niin nämä asiakkaan aineistot on niin ikään helppoa tuoda sieltä aikaisemmasta järjestelmästä Merkkuriin, niin tässäkin mielessä tuohon ohjelmiston käyttöönottoon ja kirjanpidon jatkuvuuteen on kiinnitetty huomiota Merkkurissa. No, tuossa pääsette näkemään vähän sitä, että miltä se sitten järjestelmä käytännössä näyttää. Eli tässä on yrittäjän aloitusnäkymä Merkkuriin. Eli tuosta etusivulta se teidän asiakasyritys pääsee näkemään kätevästi, tiiviisti ja reaaliaikaisesti olennaisemmat tiedot yritykseensä liittyen. Ja sama pätee tuohon mobiilisovellukseen, eli siitäkin tuossa on nähtävillä tarkemmin käyttöliittymää. Eli tuosta työpöytäversiosta yrittäjä näkee sitten myös arvonlisäverolaskelmaan liittyvät tiedot reaaliajassa. Mä näytän sitä tuossa teille kohta vielä vähän tarkemmin.
Ja mobiilisovelluksesta puolestaan yrittäjä näkee helposti kassavirran tilanteen, vähän kassaennustetta ja tilien saldoa. Ja tuolla mobiilisovelluksella voidaan sitten hoitaa maksut, tuoda kuitteja järjestelmään ja tehdä sekä lähettää myyntilaskuja. Merkurissa kaikki aineistot tosiaan löytyy yhdestä paikasta ilman irrallisia raportteja tai kuittipinoja. Ja kirjanpidon kannalta tämä tarkoittaa sitä, että tarvittavat tiedot on nähtävillä ja käytettävissä ajallaan, jolloin sitten ne kuukausirutiinitkin sujuu suunnitelmasta eikä tulisi sitä viime hetken paniikkia. Ja niin kuin tuossa jo sanoinkin, niin Merkurissa tieto kulkee viivytyksestä ja on nähtävillä ajantasaisesti, mikä sitten helpottaa kaikkien osapuolten ennakointia ja sujuvoittaa sitä työn tekemistä. Ja tuossa näkyy myös niihin arvonlisäveroihin liittyvät tiedot ja näkee myös se, mikä jakson tilanne, onko se suljettu, onko omaa veroilmoitusta lähetetty ja onko siitä muodostettu sitten ostolaskua, jos on maksettavaa veroa. Mobiilisovelluksesta vähän tarkemmin, eli se tosiaan mahdollistaa sinne yrittäjälle helpon tavan hoitaa oman yrityksensä talousasioita suoraan sieltä mobiililaitteelta. Ja sovellus ohjaa, muistuttaa ja nopeuttaa toimintaa esimerkiksi siten, että yrittäjä näkee ne tärkeät tapahtumat ja oman yrityksen taloustilanteen mistä ja milloin tahansa. Ja kuitit esimerkiksi saadaan nopeasti yrityksen kirjanpitoon ihan ottamalla kuvaa kuitista ja sen jälkeen tekoäly tunnistaa kuitin tiedot ja vie kuitin suoraan käsittelyyn ja aineisto kulkee automaattisesti suoraan kirjanpitoon saakka. Ja jos siellä on joku epäselvä kuitti, vaikka joku kokousneuvottelukulu, niin tarvii siitä lisää tietoja, niin voidaan sieltä yrittäjältä sitten kätevästi tuon sovelluksen kautta kysyä, että ketä siinä vaikka on ollut lounaalla mukana. No muutama sana sitten noista käyttöoikeuksien hallinnasta, eli miten se tapahtuu Merkurissa. Eli kun yrittäjä on tehnyt sopimuksen Merkurin käyttöönotosta, niin hänelle perustuu järjestelmän käyttäjätunnus ja sen jälkeen hän voi lisätä helposti sitten omaan kirjanpitäjänsä sinne mukaan. Ja me ollaan rakennettu tuonne Merkuriin tämmöiset valmiit roolipohjaiset käyttäjätunnukset, niin niiden avulla se käyttöoikeuksien hallinta on helppoa. Luonnollisesti tietoturva-asiat on tärkeitä, niin Merkuri sisältää kaksivaiheisen tunnistautumisen, joka kattaa siis sekä sen työpöytäversion että myös mobiilisovelluksen. Ja mobiilisovelluksessa käyttäjä voi kirjautua järjestelmään myös Face ID:llä tai sormenjälkitunnistautumisella. No sitten enemmän siitä teidän näkökulmasta, niin kirjanpitäjän näkymä on niin kuin rakennettu tuonne Merkuriin ja se on tämmöinen yleissilmäys kaikkiin asiakkaisiin yhdellä kertaa. Eli sieltä näkee vaikkapa mahdollisesti puuttuvat kuitit tai toimittamatta jääneet aineistot helposti. Ja tällä tavalla kirjanpitäjä on sitten helppo ja nopea varmistaa se, mitä sieltä yrittäjältä vielä mahdollisesti tarvitaan tai kiinnittää huomiota aineistoihin, jotka on puutteellisia. Ja siitä kokonaiskuvasta sitten näkee, että missä vaiheessa ne eri kirjanpidon tehtävät on ja onko joltakin osin sitten mahdollisesti tulossa kiiretilanteita. Ja tuon kirjanpitäjän näkymän avulla sitten myös vuosittainen työrytmi on mahdollista suunnitella näkymään esimerkiksi siten, että määritetään sinne milloin tilipäätös ja veroilmoitus on sovittu asiakkaan kanssa valmistuviksi. Ja kun tuossa tärkeimmät asiat on nähtävillä selkeästi yhden näkymän kautta, niin voidaan sitten mahdollisiin poikkeamiin tarttua ajoissa ja varmistaa, että työt sujuu ja etenee sovitun mukaisesti. Tässä näette tarkemmin sitä käyttöliittymän kautta, että miltä se kirjanpitäjän aloitusnäkymä näyttää. Eli kuten tuossa sanoin, niin aloitusnäkymä kokoo sekä sen työpäivän, viikon että sitten kuukauden tärkeimpiä tehtäviä yhteen paikkaan. Eli se on tosiaan kirjanpitäjän työtä ohjaava yleisnäkymä, mistä pääsee sitten suoraan kiinni sekä asiakkaisiin, tehtäviin että ilmoituksiin. Ja näkymä on myös visuaalinen, jotta huomio varmasti kiinnittyisi niihin olennaisiin tehtäviin. Ja niin kuin tuossa näette, niin tämä työpöytä sisältää myös kalenterin, mistä voi sitten nähdä muun muassa kirjanpitoon liittyvät tärkeät päivämäärät ja muut aikataulutetut tehtävät. Ja sitten kalenterimerkinnästä on sitten nähtävillä yritystehtävä sekä ajankohta yhdellä vilkaisulla.
tuossa vähän tarkemmin vielä sitten työpöydästä, eli hyötyjä on monia, eli kaikki rutiinit, tehtävät, asiakastilanteet löytyy tosiaan tuosta yhdestä paikasta ja niiden priorisointi helpottuu tuon värikoodatun tilannetiedon avulla. Ja asiakkaisiin on tosiaan helppoa ja nopeata päästä kiinni ja unohdukset vähenee, kun muistutukset ja nuo kalenterimerkinnät on näkyvillä aina. Sitä kautta sitten se työpäivän hallinta varmasti paranee ja sitten tekeminen sujuvoituu myös kuukaudesta toiseen. Tuossa vielä yksi näkymä tarkemmin tuosta asiakasyrityksiin liittyen, eli tuosta näkymästä näkyy kaikki ne yritykset, jotka teillä Merkkuria käyttää. Ja tuosta pääsee suoraan tosiaan avaamaan sen kyseisen asiakkaan ja näkee ne vaiheet, missä mikäkin yritys on menossa ja mitä siellä on tekemättä. Ja kun tuossa asiakkaan perässä on tuommoinen tähtimerkki, niin sillä voi merkitä itselle ne omat suosikkiasiakkaat. Eli käytännössä vaikkapa ne asiakkaat, joiden asioita pääasiassa itse tilitoimistossa hoitaa. Ja kun ne on tuohon kiinnitetty, niin sitten järjestelmän niin kuin automaattisesti järjestää ne tuohon siten, että kiireisimmät asiakkaat on tuossa ensimmäisenä. Eli se sitten semmoista automatiikkaa siihen on rakennettu. Ja asiakkaita voi, jos niitä on paljon, niin luonnollisesti hakea sitten myös tuolla ylhäällä on tuo hae asiakasta toiminto. Ja kun tuossa asiakkaan nimen edessä on tuommoinen pluspainike, niin sen kautta saa sitten vielä tarkemmin tiedot siitä asiakkaan tilanteesta ja tuohon näkymään pystyy sitten kirjata huomioita muistiin joko itselle tai sitten vaikkapa toiselle kirjanpitäjälle, joka esimerkiksi tuuraa sinua sitten oman poissaolosi aikana. No, kirjanpidon prosessista muutama sana. Eli Merkkurissa automaatit on kehitetty ja tehty nimenomaan siitä näkökulmasta, että se teidän kirjanpitäjän arki olisi helpompaa, jotta niitä manuaalisia työvaiheita olisi vähemmän. Rutiinit hoituu taustalla ja muistutuksilla sitten varmistetaan, että aineisto liikkuu ajalla eikä unohduksia tulisi. Ja tämän lisäksi sitten selkeä ja yhdenmukainen kirjanpidon prosessi mahdollistaa yhtenäisen toimintatavan kirjanpidon osalta kaikille asiakkaille, mikä sitten on omalta osaltaan luomassa tasaisempaa laatua ja helpottamassa sitä työn suunnittelua ja tukee myös sitä sujuvaa tiimityöskentelyä. Esimerkiksi poissaoloaikana sitten sijaistaminen on myös sitä kautta helpompaa. Kun prosessi on kunnossa ja aineistotiedot löytyy yhdestä paikasta, niin tieto on silloin käytettävissä tekijästä riippumatta ja sitä kautta varmasti virheiden määrä vähenee ja niihin epäselvyyksien selvittelyyn kuluu sitten jatkossa vähemmän aikaa. Ohjelmistokuluista sen verran, että Merkkuri tosiaan toimii silleen, että se teidän asiakas vastaa niistä ohjelmistokuluista, eli tilitoimisto saa työkalut käyttöön ilman erillistä veloitusta, eikä se teidän tarvitse silloin miettiä ohjelmiston osalta veloitusperiaatteita tai ottaa sitten luottotappio-riskiä näiden osalta. No, kirjanpidon osiosta sen verran, että tuosta on näkyvillä suoraan kaikki keskeiset jaksot ja tilikaudet yhdestä paikasta, mikä helpottaa sitten sen kokonaiskuvan muodostumista. Ja näin tilinpäätöskausi, kun on vielä menossa, niin kun nuo kaikki tilinkaudet on tuossa yhdessä paikassa, niin silloin se myös tilinpäätösten yhteydessä työskentely on sujuvaa siellä oikealla kaudella. Ja uuden tilikauden avaaminen käy Merkkurissa vaivattomasti ja sama pätee myös tilikauden päättämiseen, joka tapahtuu yhdellä valinnalla. Ja siinä samassa yhteydessä sitten myös se tilikauden tulos kirjautuu automaattisesti. Jaksojen osalta Merkkurissa näkyy selkeästi se, että mikä jakso on vielä avoinna, mikä on mahdollisesti avattu uudelleen ja mitkä jaksot on sitten lukittuina. Ja tässä kyseessä näkymässä järjestelmä ohjaa käyttäjää infoteksteillä ja tarpeen mukaan sitten opastaa myös noiden jaksojen ja tilikausien käsittelyssä. Asetuksista sen verran, että siellä on valmiina peruskäyttöön liittyvät asetukset, jotka sopii valtaosalle käyttäjiä semmoisenaan,
mikäli sitten asetuksiin on tarvetta tehdä jotain muutoksia, niin ne kaikki asetukset löytyy yhdestä paikasta ja ne on suunniteltu siten, että käyttäjä löytäisi nopeasti ne oikeat kohdat ja pystyy tekemään valinnat helposti. Ne on kaikki ryhmitelty toiminnallisuuksien mukaan ja jokainen asetus sisältää myös lyhyen kuvauksen siitä, että mihin kyseinen valinta vaikuttaa. Ja näitä asetuksia voi luonnollisesti muuttaa milloin tahansa ja muutokset tallentuu sitten automaattisesti. Tositteista Merkkuri muodostaa tosiaan tositteet myynti- ja ostolaskuista sekä niistä kuiteista suoraan kirjanpitoon ja sitä kautta sitten kirjanpidon raporteilla on käytettävissä aina se ajantasainen tieto. Ja Merkkurissa tositteet syntyy kirjanpitoon heti aineiston saapumisen jälkeen eikä vaadi erikseen manuaalista käsittelyä. Eli tätä kautta se kirjanpidon prosessi toteutuu ja aineisto tallentuu ilman erillistä käsittelyä. Silloin se prosessi on ennustettava ja ne virheiden mahdollisuudetkin pienenee. Tiliotteet Merkkuriin saapuu automaattisesti ja tiliotteen kautta saapuvat tapahtumat tiliytyykin pitkälti ilman manuaalista selvittelyä tai kohistamista. Esimerkiksi vaikkapa myyntisaamiset ja ostolaskujen kohistus tapahtuu suoraan tiliotteelta siten, että saapuvat maksut yhdistyy avoimiin myyntisaataviin ja lähtevät maksut sitten puolestaan kohdistuu niihin maksamattomiin ostolaskuihin. Eli reskontrat pysyy ajan tasalla ilman ylimääräisiä työvaiheita. Ja nuo edellä mainitut kohdistukset linkittyy Merkkurissa reskontran lisäksi suoraan sekä laskutapahtumiin että yksittäisille laskuille, mikä tekee sitten muodostuneiden tositteiden ja kirjausten seuraamista helppoa ja läpinäkyvää. Eli tästä Merkkurin tilioten näkymästä näet siis heti sen, että miten tulot ja maksut on siellä Merkkurissa kohdistuneet toisiinsa. Sitten kun niitä tilioimattomia tapahtumia on, niin nekin näkyy tuossa tilioten näkymässä suoraan, eli sitten te kirjanpitäjänä huomaatte ne helposti ilman erillistä etsimistä. Ja ne voidaan linkittää joko oikeisiin tositteisiin tai luonnollisesti tarvittaessa tilioida ne itse. Eli tällä tavalla se kirjanpidon eteneminen pysyy hallittuna ja mahdolliset manuaaliset kohdistamiset ja tarkastelut on sujuvia. Tiliotetta voi Merkkurissa tarkastella myös siinä alkuperäisessä ulkoasussa. Voi tulla esimerkiksi tarpeeseen silloin, kun erilaisten yksityiskohtien varmistaminen, tarkempi vertailu tai vaikkapa tiedonhaku on tarpeen. Ja se alkuperäinen tiliotenäkymä tekee sitten myös erilaisten tiliotesääntöjen määrittelystä sujuvampaa, kun ne tapahtumat näkyy just siinä muodossa, kun ne on pankista saapuneilla tiliotteilla ollut. Arvonlisäverolaskelmasta muutama sana. Usein on perusteltu, että arvonlisäverolaskelma tehdään kuukausittain. Merkkurissa laskelma voidaan tehdä ja hyväksyä kuukausitasolla myös niissä tapauksissa, kun se varsinainen ilmoitus annetaan kvartaaleittain tai vuositasolla. Kun tehdään kuukausittain tuo arvonlisäverolaskelma, niin se omalta osaltaan myös sitten tukee sitä ajantasaista talouden seurantaa sekä asiakkaan että kirjanpitäjän näkökulmasta. Ja siltä osin sitten taloustilanne on reaaliaikainen ja ennakointikin vaikkapa maksujen osalta helpottuu. Ja niin kuin tuossa aikaisemmin jo näytin, niin sitä ennakointia ja seurantaa helpottamaan on tehty siihen yrityksen etusivulle se oma näkymä. Merkkurissa kun hyväksytään arvonlisäverolaskelma, niin siinä samassa yhteydessä muodostuu sitten automaattisesti oma-aloitteisten verojen ilmoitus ilman erillisiä työvaiheita. Ja siinä muodostuvalla ilmoituksella näkyy selkeästi se, että miltä jaksolta tiedot on muodostettu ja sitten myös ilmoitettavat summat ja muut tarvittavat tiedot. Semmoinen huomio, että mikäli se ilmoituskausi on kvartaali- tai vuositasolla, niin Merkkuri ohjaa sitten tekemään ne ilmoitukset oikealla syklillä ja näyttää siinä ilmoituksella sekä arvonlisäveronäkymällä ilmoitusten tiedot käyttäjää ohjaavasti. Tilitettävä veron määrä esitetään
itse ilmoituksella että sitten siinä Merkurin etusivunäkymässä selkeästi, mikä helpottaa sitten varautumista maksuun ja vahvistaa yrityksen ajantasaista talouden seurantaa. Sitten kun se oma-aloitteisten verojen ilmoitus on muodostettu ja lähetetty, niin sen pohjalta Merkurissa syntyy automaattisesti ostolasku. Ja siellä ostolaskulla näkyy tilitettävä summa ja sinne laskulle tallentuu sitten niin ikään automaattisesti toimittajatiedot sekä toimittajatietoihin määritelty veroviite. Eli silloin se ostolasku on siellä suoraan valmiina maksettavaksi eikä tiliointeja tarvitse tehdä erikseen. Raportoinnista, eli Merkurissa kirjanpidon raporteilla tieto on reaaliaikaista ja sitä pystyy helposti hyödyntämään. Ja kun raportit tosiaan päivittyy automaattisesti ilman erillisiä siirtoja tai ajoja, niin näkyy tilioinnit sitten raporteilla heti tallennuksen jälkeen. Tämä luonnollisesti tukee kokonaisuudessaan sitä päätöksentekoa faktojen pohjalta ja vähentää viiveitä tiedon kulussa. Ja raporttinäkymiä Merkurissa on mahdollista muokata helposti sekä yrityksen että käyttäjienkin tarpeiden mukaan, niin silloin saadaan se tieto sitten sopivalla tavalla nähtäville. Ja Merkurissa raporteilta pääsee aina sinne suoraan tositetasolle saakka, niin kaikki tarkistukset, erilaiset tämmöiset, niin ne on nopeita ja helppoja. Muutama sana täsmäytyksestä ja tase-erittelystä. Eli Merkuriin on kehitetty tämmöinen täsmäytys- ja tase-erittelytyökalu, mikä helpottaa kokonaisuuksien hallintaa ja auttaa siinä selvitystyössä ja ohjaa myös kirjanpitäjää erilaisilla toiminnallisuuksilla. Siinä voidaan verrata kirjanpidon saldoja eri tositteiden, reskontrien, pankkitapahtumien välillä ja varmistaa, että kaikki liiketapahtumat on oikea ajan tasalla sekä loogisia keskenään. No, täsmäytykset ja tase-erittelyraportin valmistelu voidaan Merkurissa tehdä kuukausitasolla. Lisäksi esimerkiksi myyntisaamista ja ostovelkojen linkitykset vie suoraan tuonne reskontraraportteihin ja muihin tarvittaviin näkymiin, että se tarkastus olisi helppoa. Eli tämä työkalu tekee tase-erittelystä selkeä ja järjestelmällisen ja helpottaa sekä kuukausittaista työtä että sitten myös siihen tilinpäätökseen valmistautumista. Ja prosessi kaikkine vaiheineen ja toiminnallisuuksien löytyy tässäkin tilanteessa samasta näkymästä ja näkymä myös on tämmöinen ohjaava ja opastava käyttäjälle eri työvaiheiden osalta. Kuukausittainen täsmäyttäminen ja tase-erittely varmistaa sen kirjanpidon luotettavuuden ja sitten myös omalta osaltaan mahdollisten ongelmatilanteiden havaitsemisen ajoissa. Ja myös luonnollisesti se tilinpäätösprosessi helpottuu, kun jää sitten sinne viime hetkeen vähemmän selvitystyötä. Ja Merkurissa nämä valmiit dokumentit, tase-erittely sekä myyntisaamista että ostovelkojen osalta valmistuu yhdellä kertaa tilinpäätöstä varten. No sen sujuvan tilinpäätösprosessin varmistamiseksi edellytys tietysti on, että tase-erittelyt on valmiina ja ne on tarkistettuina kuukausitasolla. Silloin se koko vuoden aineisto on valmiiksi tallennettu järjestelmään ja tilinpäätös saadaan näiltä osin sitten ilman erillistä koostamista. Ja tosiaan tuo tilinpäätöstyökalu Merkurissa ohjaa sekä itse sitä prosessia että työn etenemistä ja dokumentointia. Ja hyödyt tulee siitä, että kaikki tilinpäätökset eri vaiheet on käytettävissä suoraan yhdestä näkymästä. Ja silloin yhteensopivuus myös muiden toimintojen, kuten esimerkiksi raporttien kanssa on saumatonta ja tarvittavat liitteet saadaan sinne tilinpäätökselle vaivattomasti. Ja lopputuloksena Merkurissa saadaan sitten valmis kokonaisuus PDF-formaatissa ja tilinpäätös taltioituu siten, että sitä voidaan sitten hyödyntää pohjana seuraavillakin tilikausilla. Tuossa näette vähän tarkemmin sitä tilinpäätöksen vaiheistusta Merkurissa. Eli tuossa on näkymä, tuommoinen esikatselunäkymä, niin siitä näkyy reaaliajassa kaikki muutokset ja näin poispäin. Sitä pystyy tarkastelemaan tuossa niin sanotusti lennosta. Ja jos tekee muokkauksia, niin ne näkyy sillä valmiilla dokumentilla heti. Eli
tuo työkalu ohjaa koko prosessin alusta loppuun saakka sitten, että se on mahdollisimman sujuva ja tehokas ja ei tarvitse sitten niin kuin miettiä, että missä vaiheessa on menossa, eli tuosta pystyy niin kuin tekemään tuossa niin kuin loogisesti ja ohjatusti. Meillä on Merkurissa sisäänrakennettuna tämmöinen tekoälyapuri, joka kantaa nimeä Mebo. Se sisältää sekä chatiin että sitten semmoisen raportteihin liittyvän tuen. Kaikki on tälläkin on yhdessä selkeässä näkymässä ja ohjataan niin kuin vaiheelta. Eli tuolta chatista saa apua ja tukea Merkurin käyttöön liittyen ja kaikki ohjelmiston käyttöön liittyvät ohjeet on jäsennelty toiminnallisuuksia ja aihealueiden mukaisesti, niin sitä kautta sitten se oikea ohje löytyy nopeasti ja hakutoiminnat luonnollisesti on osana ohjeita. Kirjoitetun tekstin lisäksi siellä ohjeissa on myös sitten kuvakaappauksia ja lyhyitä videoita. Kuten tuossa jo vähän mainitsinkin, niin Merkurissa tuo Mepo avustaa sitten myös niiden kirjanpion raporttien tulkinnassa, eli me ollaan tehty sinne tämmöisiä valmiita tekoälyprompteja, joiden avulla sitten pystyy se teidän asiakasta ja myös te kysyä sitten tarkennuksia Mepolta niihin raportteihin liittyen. Lisää tietoja Merkurista löytyy luonnollisesti meidän nettisivuilta, eli merkuri.fi, ja tuolta sivustolta löytyy myös hinnasto, ja sieltä voitte myös tilata uutiskirjeen. Sitä kautta pysytte sitten kätevästi tietoisena siitä, mitä kaikkea onkaan tulossa. Virallisesti Merkuri on tulossa tuotantoon nyt huhtikuun alusta, eli 1.4. alkaen. Jos olette kiinnostuneita ottaa Merkuria käyttöön tai haluatte lisää tietoa, niin voitte laittaa viestiä osoitteeseen info@merkuri.fi tai suoraan vaikkapa minulle osoitteeseen antti.viiliäinen@maestro.fi. Ja meillä on nyt kampanja tässä, kun tulee uusi tuote markkinaan, niin me tarjotaan avajaistarjouksena kaikille tilitoimistoille mahdollisuus testata Merkuria yhden asiakkaan kanssa veloituksetta tämän vuoden loppuun saakka. Ja tämä pätee tosiaan myös sekä noihin ostolaskujen että myyntilaskujen välitykseen, eli nämäkin me tarjotaan veloituksetta yhdelle asiakkaalle tämän vuoden loppuun saakka. Eli nyt olisi tosi hyvä hetki toimia ja lähteä testaamaan Merkuria siellä käytännössä. Tähän loppuun haluan kiittää teitä lämpimästi vielä siitä, että olitte kuulolla webinarissa. Oli tosi mukava päästä kertomaan teille tarkemmin Merkurista. Kiitokset vielä kertaalleen kaikille ja oikein mukavaa päivän sekä viikon jatkoa. Moi moi!